Jousi mies. Jousi mies kesälaitumella. Minkälainen tapaus se sitten onkaan? Aika virkeä tapaus. Pitäisi olla, että jousimiestä hallitseva Jupiter näppärästi tuon kesän ajan viettää siellä jousimiehen merkissä. Tietysti viettää koko vuoden, mutta kyllähän Jupiter antaa kesälle ihan omanlaisensa leiman joka tapauksessa. Ja ehkä just vielä sillä tavalla, että se on Jupiter on jousimiehen merkissä. Se on haasteellisesti neljössä Neptunukseen. Mutta että koska jousimiehet on niitä, jotka käynnistää tästä vuodesta ja tästä kesästäkin omaa 12 vuoden menestysjaksoa, niin tämä Neptunuksen neljä on hyvä siksi, että se auttaa näkemään, mikä siellä ei ole totta, että mikä on jotenkin valheellista. Ja sen kyllä veikkaisin, että jousimiehet vaistoo tosi herkästi. Että ainoa ongelma voi olla se, että mieluummin uskoo niin kuin jotakin lukemia ja haaveita ja toiveita, kuin sitten sitä pientä epävarmuutta, joka jonkun jutun kanssa on. Ja nyt olisi ratkaisevaa tehdä valinta sillä lailla, että jos se epävarmuus siellä tuntuu, niin se pitää kyllä tarkistaa se juttu huolellisesti, koska silloin sitä ei tunnu, niin silloin tietää, että on niin kuin varmasti oikealla reitillä, ja niitä oikeita reittejä on paljon, ja uusia valintoja on tehtävänä, ei ainoastaan tämä kesä, että syksykin vielä. Näin mä näen kanssa tämän Neptunuksen haastavan kulman, että se on nimenomaan se, että jos tuntuu, että joku asia pitää tsekata, niin se muuten täytyy tsekata. Kyllä. Nämä on liian isoja juttuja nyt jousimiesten elämässä nämä valinnat, jotta niitä kannattaisi päästää semmoiselle hataralle pohjalle ja heikolle jäille. Sen kun muistaa, niin tämä tulee olemaan loistelias tämä kesäaika. Tai kesäaikakin. Ja onhan se vielä pallasateene, viisauden asteroidi on sitten sekstiilissä tuonne Jupiteriin. Katsotaan nyt vielä, onko se kuinka tiukasti. No joo, sekä kesäkuussa että heinäkuussa, etenkin heinäkuussa vielä tarkemmin. Niin ja sitten heinäkuussa se saa vielä Marsinkin tuonne kivaan kulmaan. Kyllä, Mars tulee kolmioon. Joo, ja Merkurius myöskin, että Heinäkuu on jousimiehen kuukausi. Se on ehdottomasti huippukuukausi jousimiehelle, ja jousimiehelle voi käydä niin kuin ehkä jollekin muullekin merkille, että ei sitten heinäkuussa välttämättä ehdi ihan ottamaan niin paljon loman kannalta. Että voi olla, että tulee niitä juttuja ja vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia, joihin pitää tarttua saman tien. Ja jos niitä tulee, niin ei missään nimessä kannata murehtia siitä pilalle menevästä lomasta, koska se palkkio tulee olemaan niin suuri, että sitten voi talvella ottaa sen takaisin monin kerroin. Kyllä, ja sillain tuossa kesäkuussa muutenkin se ei ole niin, ihan niin toimiva Venuksen oppositiosta johtuen. En mä tiedä, onko ei toimiva nyt ihan oikea sana, mutta sekin niin kuin auttaa näkemään se kesäkuun aika niin kuin niitä juttuja ja ihmisiä, jotka ei ole niin kuin oman linjan mukaisia, että se näkyy semmoisena niin selkeästi, että nyt ei olla niin kuin samalla aaltopituudella. Joo, jos ei ne arvot kohtaa, niin se ei enää tunnu hyvältä. Et sitten oikein kuin, joo, kyllä siihen tulee vaan semmoinen kapina sitten siinä vaiheessa. Joo. Tämmöisillä eväillä pääsetään jousimiehet nauttimaan kesästä ja etenkin heinäkuusta. Niinpä, joo, täynnä mahdollisuuksia. Koko kesä ja etenkin heinäkuu. Ei muuta kuin liikenteeseen joskus.